Ja kuva tulee. Ei, hei, Virta. Toinen niin kuin lyö ensimmäisen lyönteen, niin se heität jotain tolppia. Tää yleensä laittaa. Se on osunut hyvin. Aivan optimikohta. Sekin osuu hyvin. Tää on niinku oikeesti pelit paikkeet. Se osuu hyvin. Pikku se lähemmäksi olisi voinut osua. Mutta siis yleisesti ottaen ei ollut päähän. Ihan hyvä.